Nice work, nice work, nice work. What's 2 plus 2? 4. Yes, what's 4 plus 4? 8. Nice! Look at this, thinking, speaking English. Nice work! Good, almost done, brother, almost done. Smile, smile, have fun, lighten up, relax, relax. Stay busy, and then waited for a long time. Careful. Oli tosi kova iltatreeni, niin tiistaina oli sitten aika tukossa ja hapoilla kroppa, ettei oikein kulkenut, mutta nyt on syönyt ja nukkunut, palautunut hyvin, että jakso sitten tänään kyllä tosi hyvin. Ja sitten aamulla nyt tässä päällä vedettiin varjoa ja sitten noin 6 erää pistoreita ja pari erää säkkiä ja sitten 10 minuuttia pärinäpalloa ja 10 minuuttia narua. Siinä vielä pari varjoa loppuu ja sitten kohta ollaan vetää vatsalihakseen. Eli 1,5 tuntia yhteensä? Joo. Kovaa treeniä? Kovaa treeniä ja sitten illalla on sitten taas kova treeni tänään. No niin, mutta sitten hyvä ruoka ja vähän lepoa ja... Eiköhän olla huomenna sitten taas hyvästikin. Kukas tuolla takana nyt sparraa? Levedev sparraa nyt siellä. No varmaan olisiko kans 4. matsi sitten yhdessä.